Tervepä, se on hauska täällä ja tervetuloa 500 tilaajan spesiaalin pariin, eli F17 multiplayer on kyseessä. Olen tässä nyt lähemmäs kohta 3 tuntia pitänyt servoa pystyssä. Ja täällä on ollut vähän ihan ylinopeuttakin ajetti. Mutta tosiaan ollut vähän heikonlaisesti noita pelaajia. En tiedä onko tekemistä ja varmaan osittain on modihomman takia eivät ole päässeet ja toiset eivät ole muuten vaan päässeet, että vika on tuntematon, mutta kuitenkin, eli meitä nyt on ollut täällä yhteensä no siinä 2 tuntia yhden kanssa pelattiin ja sitten siinä pari on, jotka ei ole pysynyt jostain kumman suusta servulla. Ja nyt on 2 minun lisäksi täällä. Aleksi, Erkke ja Seppo. Ja tosiaan rehun teku on tällä hetkellä menossa ja siellä varmaan toisekin sakottais tulla. Jos mä kerkesin oikein lukia. Joo. Kyllä, ja mappinahan on tosiaan tämä Lost Hill Country. Ja mä tässä rupesin miettimään, että mä alkaisin tekemään tätä multiplayeria viikoittaisella tahdilla, eli joka viikko pääsisi pelailemaan tänne. Eli älkää hättääkö, jos ette nyt päässyt mukaan ensi viikolla sitten uudestaan. Eli se alkas, jos kaikki menee hyvin, niin joka lauantain kello 16 aukeaisi servu. Jos kaikki hyvin menee. Mikkähän ei voi olla varmaa. Täältä pitäis Aleksi sieltä tulee. Oho, vähän mutkittelee. Kyllä, silppurina meillä on tämä klassi, vanahempi Jaguari. Jäikös se jumi? Ei, kyllä se sieltä tulle. Kyllä. Hyvä, silppuri tulille. Täyttäen kärryjä. Tämä se on mukavaa. Siellä Seppo taisi jäädä aumalle pyörimään, jos minä oikein muistan. Ja tosiaan, älkää veittä tuosta rahaa summasta, piti vähän käyttää rahakoodia. Tämä, kun mä oletin, että tänne tulee täys servu, niin otin rahaa vähän, että sain kaikki mahdolliset konneet, että saan pelailla teidän kanssa, teidän katsojien kanssa, jotka pääsette paikalle. Ja tosiaan, vielä en ole niin kuin muistanut näin videolla kiittää, eli suuri kiitos 500 tilaajalle. Ja jos tarkkoja ollaan, niin tämänhetkinen tilanne mä tässä puhelimelta vilikaseen samalla. Tämänhetkinen tilanne on 565 tilaajaa. Teitä on alkanut ihan räjähdysmäisesti tulleen lisää tänne. Siis se on aivan uskomatonta. Kiitos teille kaikille. Ja niin
siis aivan uskomatonta. Ja mulle, kun mä huomasin silloin, kun meni 550 rikki, niin maahan mietin, että mulla alkaa kiire tulla tehdä tämä 500 tilaaja spessu, nimittäin kohta ollaan 600 aikaa vielä 500 se luvattua spessua tullut. Elikkä nytten se on teon alla ja tosiaan teidän katsojien kanssa pelailen täällä. Ja tätä tosiaan joka lauantai kello 16 eteenpäin, niin kauan kuin mulla kaikki menee hyvin tai ei muita menoja tuu, niin iltaan asti varmaan sinne 10-11, jos jopa jaksan pelata, niin pelailen teidän kanssa. Ja tämä on tosiaan mappina ja tämä on iso mappi. Ei ole montaa peltoa alle 10 hehtaarisia. Nämä rehupellot taitaa olla kaikista pienimmät. Seuraava karhe. Täytteen, vaihappas Aleksin kärryä. Sanokaas. Seppo heti morotti ja oho, tulla meni nyt tuo. Sieltä Aleksi morotti. Tuossa huomasin, että on melko aika lailla samankokoiset renkaat Fortissa ja Glassissa. Liveä voisin tehdä ensi lauantaina tästä multiplayerista. Seppo menee uimaan. Okei. Saahan vielä on tuossa päisteessä tuo yksi karhe ja sitten on toinen pelto. Näin se mukavasti teidän katsojien kanssa yhteistyö pelittää ja sen mä oon kans tykännyt nyt, mitä tässä teidän muutaman kanssa on päässyt nyt pelaamaan, niin todella mukava, koska mä oon huomannut, että tekin pelaatte ihan kunnolla, eikä mitään perseilyä oo ollut ollenkaan. Todella mukava nähdä se. Näin.
karhi vielä. Kuten näette, niin kohta tunti on jo tämä klassi pyörinyt. Elikkä... Ja ei oo kuitenkaan vasta oota Tää on niinku viies kuorma, mitä nyt tulee. Mikä on nyt Aleksilla perässä. Tuolla on yksi täyskärry. Kaksi kärryä ollaan viety paumalle. Aleksihan tulee lähelle. Juostaas tuonne Fordille. Lähetään skippailemaan. Näköjään puinikki vielä täällä vähän kesken. No äkkiä nämä on puitu kahdella puimurilla. Tuolla on peli suurin New Hollandia. Sitten meillä on tämä Rostelmahki. Mashi. Teljen lausutaan. Milläs? Thank you.
niin, se Aleksi tuli takaisin ja rupesi auttaa mua tässä olkien keruussa. Se siellä menee täyden kuorman kanssa Fordilla ja Bergmanilla. Joo, meillä tässä menee varmaan jonkun aikaa, mutta videon puolesta tämä varmaan olisi tässä. Ja me palaamme varmaan seuraava videon parissa asiaan. Se saattaa olla striimikin riippuen miten mulla aika riittää. Se voi olla timelapse, se voi olla normivideo. Mutta kiitti hirveästi kun katsoit videon. Kiitos vieläkin kaikille 500 tilaajasta ja kiitos kaikille, jotka ovat päässeet käymään pelaamassa kanssani. Eli ei muuta kuin kiitos, kiitos, kiitos kaikille. Jos otus täällä, paina sääkin sieltä sitä tilaa nappia, niin tähätään sinne 1000 tilaajaan seuraava osuma. Ja jättäkää kommenttia alle, mitä mieltä olitte. Kertokaa, mitä voisi tehdä paremmin, mitä huonommin, niin näin noin. Pistä peukkua oman mielesi mukaan ylös alaspäin. Ja eipä siinä sen enempää, se on Atuska täällä, Erkke tuolla ja seuraavan kertaan asti, se on moro!